Ja mitä olisivatkaan juhlat ilman suurta lavaa, valoja, musiikkia, aivan mahtavaa ja kannustavaa yleisöä! Woo! Sekä ennen kaikkea upeaa pukuloistoa ja mukaansa tempaavia esityksiä. Parhaat tietysti palkitaan. Tänä vuonna meitä sponsoroi Manga Cafe ja Fantasiapelit! Kiitos! Saatatte hiukan ihmetellä ympäristöänne. Iloksemme ilmoitamme, että tämän vuoden Desukon Frostbitein cosplay-kisat järjestetään täällä Sienivaltakunnassa, koska me satumme tässä samaan aikaan järjestää meidän omat prinsessakestimme. Me olemme ihastuttavat emäntänne tänään, Prinsessa Peach,